Oletteko te päässyt ulkomailla käymään? Onko lähdetty? Tuostahan pääsee Tukholmaan aika nopeasti. Hienoa, kun suomalaiset aina lähtee risteilylle silleen, ihana päästä pitkästä aikaa virkistymään, pitämään hauskaa, syömään ja juomaan hyvin. Suuri osa tulee takas sieltä silleen. Mä en ole ikinä ollut näin virkistynyt. Aha, tästä pitää kääntyä. Kuinka pitkä tää muovitunneli on? Tallinnassakin käydään. Eestin kielihan on hieno kieli. Se on mun mielestä hieno kieli. Ei mitään vastaa koko kieltä, mutta kuka on keksinyt semmoisen kielen, missä on samoja sanoja kuin meille, mutta ne ei tarkoita sinne päinkään. Enkä mä edes tiedä, mihin sitä kieltä voisi verrata. Ei mulla mitään vastaa. Itse asiassa se kieli on vähän niin kuin se aamujen grillitilaus. Tiedätkö, te puhutte jotain kieltä ja teille puhutaan jotain kieltä ja kukaan ei ymmärrä sanaakaan. Tiedätkö se? No mun mielestä tiedän semmoinen, että... Mitä? On mun sinne sipuleita vähän niin. Tuleeko sulle jotain muita mausteita? Minkä takia teidän myyjäkin on kännissä? Oot sä kännissä? Kuka täällä nyt selvinpäin puhua kahdelta myy makkaraa? Suuri osa tietää tämän keskustelun. Tähän on vähän sama kuin suomalainen lähtee Tallinnaan. Me puhutaan suomea, meille puhutaan eestiä, kumpikaan ei luovuta. Anteeksi, onko tuolla vessa? Sinne voi tekemään, soikki, mutta ei se oli tämmöinen. Aha. Eli siis vasemmalle vai oikealle? Oikeita vasemmalle ystävän ruisku, voittaa siihen mitään. Ja mulla on itse asiassa ihan hyvä tarina tästä. Mä tein kotona remonttia, ja mulla oli tulossa remonttimiehet, mutta mä en tiennyt, että tuli eestiläiset miehet. Villu ja Vahura. No ei siinä mitään, mä olin jätkille, että orret, tästä otetaan väliseinä kokonaan pois. Tuolta siirretään keittiö tähän vasemmalle seunustalle, että siitä lähdetään. Tuleeko sulle iso ovi siihen vai? Ei. Kun koko seinä pois. Ei ove, kun koko seinä pois. Se oli ikkuna pois, kun mä tein sarin. Älä nyt koske ikkunaan ollenkaan. Millä sä lähdet niinku hyvällä fiiliksellä pois sieltä silleen? All right, jätkät, illalla nähdään. Sitten tuut takas silleen. Kato, mä tein sulle kierreportaa tällä kertaa. Ei meillä ole alakertaa. No nyt on.